Sieltähän saapuu. Mihin ollaan menossa? Mihin me ollaan menossa? Mitä me ollaan menossa tekemään? Me lähdetään Repoveden kansallispuistoon, Kymenlaaksoon. 2 yötä, 2 miestä, 2 telttaa, muutama kevyt mallasjuoma ja useita kilometrejä hangessa. Ja luonnon kauneutta. Eipä tähän mitään lisättävää. No niin, just valosa-aikaa kerättiin tän Repovedelle. Kello on noin 6 ja päivä pitenee. Pidot sen kun paranee. Mikä on reittimme? 2 pientä murhaista käppäilee. Tik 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 tik. Tässä on ensimmäinen vaihtoehto. Toinen vaihtoehto tehdä leiri. Tai 3. vaihtoehto tehdä leiri. Tää niillä on ohjelma. Kilometristä 3,5. Ja kaikille teille, jotka ette ole ikinä ennen käyneet Repovedellä, niin tässä on Repoveden suuri maamerkki ja nähtävyys. Eli tällainen hemmetinmoinen riippusilta. Ja koska täällä kohta ei enää näe mitään, niin edes itseään tai eteensä, niin seuraava päivitys tapahtuu sitten Huurteiseen äärestä Liirinuotiolta. No niin, eli nyt on teltta pystyssä. Tää tulee lämpimät yöunet. Yksi parhaista makuupusseista minun mielestäni. Marmotin Never Summer -25 mukavuuslämpötila silkkilakana. Vähempään ei voi tyytyä. Sitten tyyny oli vielä jossain tuolla noin. Ja tällainen ilmatäytteinen makuupussi. Tän alle tulee vielä sitten semmonen solmuovipatja, joka mulla on nyt tuolla istualustana. Eli tämmönen tuplaratkaisu, koska loppujen lopuksi kaikki kylmin tulee tuolta maaperästä hohkaa. Eli tavallaan makuupussin selkäosalla ei ole mitään tekemistä sun lämmittämisen kanssa, jos alusta ei ole kunnossa. All China made. Very nice. Muistaakseni kopio jostain Big vai MSR-mallista. Paino ihan ok. 2 hengen teltta. Joku 1,5. Maksaa kiinnostilatilta 100 se. Hyvin kestää. On viety merelle. Varmaan niinku järkevin niinku ensiteltta mitä voi ostaa. Mä hieman pelkäsin kun retkeily. Nyt on ollut aika suosittua tässä viime aikoina, että onko meillä puita täällä tarpeeksi, mutta kuten näette, se on aika tämmösiä niin kuin vankkoja rankoja, vinopinoja. Sanon, että tuli aika hyvä tulet. Se kova raskaan työviikon jälkeen kyllä aika mukavaa päästä vähän tänne eräilemään ja tulistelemaan. On kuitenkin tuo kaupunkilaiselämä semmoista kuluttavaa arvaa pyörää päivästä toiseen, tunnista tuntiin tulosta. Täällä mieli lepää, on olutta, on hyvää ruokaa. Kalja tekee kaikesta hyvää. Syömisen takiahan tätä hommaa tehdään. Syömisen ja oluen. Aika. Huomenta. Viime yönä ilmeisesti saatiin vähän lumisadetta ja vähän oli lämmin yö, mutta sellaista joskus on. No matter what kind of stuff is going on in your life, underneath it all, everything's actually alright. You're okay. Lähtiin taasimaan ensimmäisestä yöpaikasta eteenpäin kohteeseen, joka selviää noin 50 metrin päästä. Eli missä ollaan menossa? Olhavalle, Kuutikanvakat. This is the way. Ja ainahan ei auringon tarvitse paistaa, että kaunista nyt meitäkin hellii tämmönen sensuaali lumisade, joka rapisee vaatteita vasten. Iltapäiväksi on luvannut vähän ehkä kirkkaampaa keliä ja lämpöasteet nousee koko ajan sen verran.
alkaa tää untsikka, untuva takki vähän olemaan lämpöisää. Jylhän näköistä. Omiata. Eli nyt olemme saapuneet Olhavan vuorelle, joka on se Riippusillan lisäksi tämän paikan se toinen maanmerkki. Ja mennään katsomaan sinne, että onko siellä jääkiipeilijöitä. Siellä kiivettiin tänne Mount Everestin Olhavan päälle. Ja vaan Kymenlaakson korkein kohta. Ehkä. En ole varma, mutta saattaa olla. Repovesihän tunnetaan tämmöstä jylhistä kymenlaaksolaista kalliomaisemista ja tässä on tämmönen todella jännä, että on rakennettu tää kansallispuisto niin junaradan ja armeijan ampuma-alueen väliin sekä yöllä tuolla kajastaa näiden paperitehtaiden valo kaukaisuudessa, mut ei kai siinä sitten. Voisin näinkin tehdä. Oh, snappity snap. Komeen näköiset portaat, komeen näköisille maisemille, mutta aika liukkaat näin talvella. Tosiaan jos jotain, niin mäkistä tää repovesi on. Tää saa kyllä kiivetä, mutta palkinnot pääsee huipulle ovat sen mukaiset. Tässä näin on kuuluisa Eiffelin silta. Eiffelin silta? Eiffelin silta, tämä on rakennettu samasta puusta, mistä Eiffelin torni alun perin. Okei, siinä oli puuversio oli. Joo, se oli sellainen pieni. Se palo silloin 1445 eikö ollut? Joo, 500 vuotta nyt rakennettu. Joo, niin just. Nostradamuks, kato. You know. Kyllä. Quasimodo ja ketä niitä muita oli? Quasi-jengi. Päättiin tosiaan loppujen lopuksi samaan paikkaan kuin eilen. Kierrettiin näitä mestoja, täällä tuli paikkoja ja ne oli aika täynnä, mutta tässä on tosi hyvä näkymä. Ja kukaan ei ole tähän ainakin tällä hetkellä jäämässä yöksi, niin sama homma kuin eilen. Tehdään puut, laitetaan leiri pystyyn ja tulistellaan tässä pari bisseä ja eiköhän siitä lähde käyntiin ja huomenna sitten puuttiin ja takaisin Orvon puolelle.